näkee hyvissä asemissa on myös 121 numerolla Haukipää ottaa sitä kakkospaikkaa, Polttoa siellä kolmospaikalla, Lehmäkorti vetää vähän ovaalia, siellä joko Hännille jää tai joutua keskeyttämään. Eli Puttonen 229 numerolla taitaa jäädä sinne kakkospisteen tietämille. Nelospaikalla tulee 38 numerolla Rinne, hänen perässään 55 numerolla Martikainen, kärjessä edelleen siis 166 Jarkko Leppälä. Tiukka viisikko siinä kiertää, katsotaan miten tästä muodostuu, Poltto on siinä hyvin iskuetäisyydellä. Haukipäähän nähden, mutta ei ihan riitä vielä Supertech-Datsunissa syöttöä. Sijasta lyhyet keltaiset liput niinkään, se on tuossa melkein pisteen kohdalla toi hyytynyt kalusto ja sehän oli siis Lehmäkorti, eli Mika Puttonen joutui keskeyttämään tuonne päätyyn. Täällä kärki tulee Tornin kohdalle toista kertaa tänään tässä lähdössä. Kärki kolmikko on siinä aika karkuteille, ei siinä ihan pääse haastamaan nyt Rinne viimeistä nousupaikkaa, vielä on pari mutkaa aikaa, katsotaan tuoltaako se tuosta. Täältä kääntelee 166 Jarkko.